Hei! Hauskaa, että löysit tiesi tänne Luovasti Raamatun sivuilla kanavalle. Tämä on Marja ja tällä kanavalla tehdään yhdessä Bible Journal. Toukokuussa kirkossa vietettiin luomakunnan sunnuntaita ja se jotenkin inspiroi minua työstämään Raamatun kohtaa, joka löytyy ensimmäisestä korinttilaiskirjeestä, sen luvusta 8 jakeesta 6. Ja mä luen sen nyt teille. Ja siinä sanotaan, meillä on vain yksi Jumala, Isä. Hänestä on kaikki lähtöisin ja hänen luokseen olemme matkalla. Meillä on vain yksi Herra, Jeesus Kristus. Hänen välityksellään on kaikki luotu, niin myös meidät. Mä halusin työstää tätä Raamatun kohtaa näin kesällä, kun luonto on kauneimmillaan, kaikki on niin vihreää ja vehreää. Että tämä kaikki ihanuus on meille Jumalan lahjaa. Elämä, luomakunta ja ihan me itse. Hänelle me kuulumme ja hänen varassaan me saamme elää. Kaikki oikeastaan on olemassa hänen rakkautensa kannattelemana. Ja kun mä mietin, että mitä mä lähden työstämään tästä Raamatun kohdasta, niin päätin, että teen siihen jotakin kukkasia ja perhosta ja muuta. Ja teen sen tähän toiseen Raamattuun. Ja minä kun en ole kovin hyvä piirtämään, niin printtasin tällaisen valmiin kukkapiirroksen, missä on myös perhonen. Ajattelin, että tämä edustaa Jumalan luomakuntaa oikein hyvin. Tämä on siis otettu netistä tämmöisiltä ilmaisilta kuvasivuilta, joten sieltä löytyy vaikka kuinka paljon. Sitten mä printtasin sen ja piirrän tästä läpi. Ja tähän läpipiirtämiseen on olemassa tällaisia apuvälineitä. Että tässä on tämmöinen valotaulu. Tämä on hyvin ohut ja tämä on tosi pieni ja näppärä ja mahtuu tuonne Raamatun sivun taakse oikein hyvin. Ja tässä on 3 eri kirkkautta. Ja näitä saa siis ihan edulliseen hintaan askartelukaupoista. Ja laitetaan se nyt kaikkein kirkkaimmalle ja tänne kuva alle. Ja tää jae, kun on tässä tää jae 6, niin mä haluan sen tänne sivuun tämän kuvan. Ja aina ensin aloitan piirtämisen lyijykynällä. Ja käytän yleensä tämmöistä säiliölyijykynää, koska se pysyy koko ajan terävänä, ei tarvitse välillä teroitella. No niin, siinä on nyt kuva pääpiirteittäin. En nyt tehnyt ihan tarkasti sitä, mutta hyvä näin. Ja nyt ajattelin, että väritän tämän puuväreillä, koska puuvärit on tosi kivat, ne tarttuu hyvin tähän Raamatun sivuun ja sitten ne eivät myöskään läpäise tämän kirjan ohuita sivuja. Ja valitsin kukan väriksi tämmöisen oranssikeltaisen
ja teen sitä 3 värin tekniikalla. Ja sen verran värikynistä, että kärkien kyllä täytyy olla hyvin terävät kun tekee, koska se koko pigmentti on siinä kärjessä. Ja siinä on se vahvimmillaan. Ja kun värität, niin se tarttuu hyvin. Ja myös tietysti kun terä on terävä, niin pääsee siihen lähelle reunoja ja niistä tulee siistit. Ja aloitan aina vaaleimmasta väristä ja siirryn siitä tummempaan. Nyt kun kaikki nämä kukat ovat väritetty siis näillä 3 ensimmäisellä värillä, niin sitten palataan ja otetaan tämä ykkösväri ja väritetään ne kokonaan tällä ja sen jälkeen vielä valkoisella. Ja tämän valkoisen kynän idea on siinä, että se häivyttää näitä rajoja, mitä ollaan tähän tehty. Ja nyt seuraavaksi mä sitten siirryn lehtiin ja ne mä teen nyt 2 vihreällä. Eli ensin jälleen aloitan tällä vaaleamman vihreällä. Ja väritän joka lehden sillä. Näin. Ja perhosen väritän keltaisella ja näillä 2 itse asiassa, näillä 2 vähän tummemmalla oranssilla. Noin, ja nyt kun tää koko kuva on väritetty, niin sen jälkeen mä otan mikronin, tää on nyt 0,3, joo, ja sillä mä piirrän nuo ääriviivat ja väritän kukan keskukset ja tuo perhosen vartalon. Noin. Tässä saimme valmiiksi tämän sivun ja oikein mukavaa kun olit mukana ja toivon, että nähdään taas. Moikka!